Päivää. Hyvää torstai-aamua. En oo kyllä nukkunut yhteen viime yönä. Peukalo on särkenyt kamalasti ja selkä on kipeä ja kusi ei tahdo tulla. Ei siis oo kusi hätäkin. Kun pitäisi ne myrkyt tulla pois elimistöstä, mitä eilen ruiskutettiin, niin kusen mukana. Mutta kun mä oon juonut kamalasti, mutta kun en tiedä minkä se menee sitten, kun ei ainakaan kustatu. Mutta olkoon sitten tulematta. Joo, siinä tapahtui semmoinen onnettomuus ton peukalon suhteen. Kun tuo siellä käytävällä oli penkit siellä seinässä kiinni ja ne oli sillä lailla, että istuimet nousi ylös siihen selkänojaan nojaa vasten. Ja en minä tiennyt, ne oli mulle ihan outoa ja mä en tiennyt millainen ne käyttäytyy. Ja käskettiin siinä odottaa ja no mä laskin sen istuimen alas sitten ja tuo käännyin sitten selkä seinään päin ja piti istua ja se istuin olikin noussut ylös. Sitten että istuin niin kuin tyhjän päälle ja no mä hairasin sitten sekunnin, miljoonasosa sekunnissa, niin jostakin kiinni, etten tuo ihan rähmälleen sinne perseelleni lennä sinne lattialle ja tuo. No siinä jonnekin meni peukalo sitten jonnekin rakoon siinä ja kynsiirtos osittain, että se on nyt sitten tuo musta tuo kynnen alusta ja sormenpää on sitten peukalonpää ja murteimesia. Ja että huomattavasti kipeämpi olen nyt mitä eilen aamuna ennen kuin mä sinne lähdin. Että tämmönen tapaus tässä nyt on ja on tullut siihen tulokseen, ettei elämästä kyllä selviä henkisi. Että kyllä se juise laulu kyllä ihan oikein siinä asiassa. Pakkasta on 3 astetta ja tuuli käy kovasti ja veto on pois ja onneksi kannoin puita pirttiin, niin ei tarvitse nyt sitten, meinaan tiistaina, niin kannoin pirttiin puita, niin nyt ei kyllä oikein jaksas kantaa. Tuli kipeämmäksi vaan semmoisissa tutkimuksissa. Joo, niin ei tässä nyt sitten kummempia. En mä jaksa edes kuvata. Moikka!